Tervehdys kaikille. Täällä Minimi 43 pelaamassa jälleen Tiny Bang Storya. Ja viime kerralla löydettiin kaikki nämä lamput, palapelit ja jakoavaimet, joten emmeköhän me sitten lähde käyttelemään niitä. Jakoavainta tarvitsimme täällä, eikö niin? Näin ja noin ja noin. Saadaan tämä auki. Voi vitsi, sinne tarvitaankin lisää tavaraa. Okei. Mihinkäs me lamppu tarvittiin tänne, niinkö? Lamppu tarvitaan tänne. Okei. Täällä pitää ilmeisesti saada kaikki nää tälle joten jollain tapaa riviin. Voi juukeli. Nuo on nyt rivissä. Eikö tää nyt oo? Vai minkälaisen rivin ne pitää saada? Häh? Näinkö muka? Ne oli äsken niin kaunissa rivissä, että herranjestas. Niin nyt se ei sitten ei kelpaa. Mitäs tämä on? Kusetusta. Vai pitääkö ne olla pystyriveissä? Ei kai. Tai no, kokeilemalla se selviää. Ei ainakaan näin päin. Kääntäkäs työ. Eikä näin. No. Herra, jos tässä pysyköhän nyt paikallaan. Siihenkin varmaan löytyy jostain ohje, että kuinka päin se pitäisi olla. Mutta mihinkäs nämä palapelin palat? Niitä ei pidä laittaa mihinkään, eihän. Jaha, no sitten ei muuta kuin etsimään näitä hammaspyöriä. Niitä tarvitaan sitten tähän. Olikos täällä meillä hammaspyöriä? Emme... Kyllä, me poltamme hammaspyöriä. Hieman erikoinen ratkaisu, mutta ei siinä mitään. Sieltä löytyi vielä yksi hammaspyörä. Niitä pitää löytää 4 vielä. Muistan tuolta ylhäältä nähden. Joo, otan hammaspyöräleitä. Täältä löytyy yksi. Ja löytyykö tuolta mummon luota lisää hammaspyöriä? Mennään katsomaan. Hei mummo, onks sulla hammaspyöriä? Onhan sulla. Löytyykö se... Löytyy täältä vielä hammaspyöriä ja löytyykö täältä jotain muuta tarpeellista? Eipä löydy. Voimme sulkea arkun. Löytyykö sieltä löytyy tollanen. Ai jaa, noi pitää muistaa katsoa kans. Mennään sitten vielä tänne ylös. Sieltä löytyy ainakin hampaspyöriä. Ne on kaikki nyt tuossa. Sitten nappamme vielä nämä putket täältä. Putket täältä mukahamme. 5 niitä tarvitaan. Katso taas täältä ja... Ei löydy tuolta. Hei, siinä on putki. Noin. Vielä 4 putkia. Näitä ei saa tosta irti. Joo. Eikä noitakaan putkia. Tota ei pääse aukomaan. 4 putkea tarvitsemme. Kusta putken löydän? Tai siis mistä? Täältä ei löydy enää mitään, koska sinne emme käsiksi pääse. Löytyykö täältä putkia? Putki? Onko teillä putki? On teillä yksi putki. Onko teillä lisäputki? Anta minulle hyvä putki täältä. Minä haluan ostaa sinun putke. Löytyykö täältä putkia? Silmä tarkkana ravoidaan jokainen 4 senttiä. Etsitään kaikki putket koko maapallolta. Täältä ei varmaan löydy enää putkia, eihän. Ei, täältä ei löydy mitään. Toi on niin loppuun kaluttu paikka.
Mummo, löytyykö sinulta putkia? Onko meidän mummollamme putkia? Tuoltakaan ei löydy enää mitään. Tää kaappia me käytiin jo läpi. Kolme putkea. Mistä löydämme kolme? Kolme putkea. Tämäkin on tullut mihinkä me näitä lamppuja tarvitaan? No ei ainakaan toho. Pitäisikö siitäkin katsoa vähän, että mihinkä... No siis tohon postilaatikkoon, joo, mutta... Mutta mihinkä tänne? Eihän niitä tähän mihinkään tarvii. Mitä tää oikein nyt kusettaa minua? Mitä? Jaha, nytkö me hävitettiin kaikki nuo palaset? Voi elämä. Jos me noin laitetaan paikalle, niin mitä tapahtuu, jos me... Saanko me painettua jostain? Mitä? Ei. Mihinkä tänne mukaan valoja pitää saada? Häh? Ai niin, nää ei oo vielä kohillaan. Vihreä alas. Selvä. Sitten punainen ylös. Olkaa hyvä! Elää nyt punaista näytä, typerys. Vihreätä, kiitos. Kaksi putkea. Mistä putket saamme? Ötököitä, ötököitä, kerätään ötököitä, hei! Me kerätään ötököitä, ötökkäsimulaattori! Tää on tää Kärpäsen tapposimulaattori 2014. Putkia. Mistä putkia löydämme? Eihän täällä oo putkia. Eihän täällä oo missään putkia, näkyykö? Varmaan näkyykin, mutta en minä ainakaan näe. Eikä niitä putkia hirveesti oo täälläkään. Toikin on niinku tyhjä, se on loppuun kaluttu. Tää on loppuun kaluttu. Joo, tiedetään. Kiitos, hei. Höm. Mummo, sinä tiedät missä kaikki putket sijaitsevat. Aha, nyt me kivitin tänne ylös. Tämäkäänkö ei enää halua toimia, tää kaukoputki. Putki kaukokaan ei enää toimi. Nyt me mentiin alas. Mennään takas ylös. Vähän kurkun kostuketta tohonkin hättään. Mistä mä nyt niitä putkia näen? Näettekö te jossain putkia? Siinä! Olipa aika ovelasti pistetty. Herranjestas, toi pitäis lailla kieltää. Kato vaan, niin se viimeinenkin on. Ei mä taisin muuten nähdä. Onko se toi? Ei ollutkaan, se oli vaan ihan tavallinen ränni. No jos tolla tavalla on putki pistetty piiloon, niin aika... Aika julma. Ei oo kovin käyttäjäystävällistä. Se viimeinen on kans varmasti jotenkin tolleen... salakavalasti piilotettu. Ja uunihan me tarkistettiin jo. Joo, täällä ei oo enää mitään nähtävää.
Paitsi pontikkapannu. Pannu pieni. Juu. Viimeistä putkia vailla. Putki. Putki, missä olet? Tule luokseni, putki. Viimeinen putki on jossain. Katsotaan vielä mummonkin koti tarkkaan. Mummo, piilotteletteko te täällä putkia? Minä mitään pikku putkia täällä piilottelen. Minä vaan kissaa vähän silittelen. Älkää selittäkö, teillä varmasti on piilossa putki. Ei meille mitään putkia täällä pidetä. Isäntä vei kaikki putket vuonna 67 silloin. Ei yhtään kotia jättänyt ja kaikki ne vie. Joo. Eikä mummokaan enää mitään sanoa, paijaa vaan kissansa tyytyväisenä. Ja kahtoo koko ajan. Kello sanoo vaan koko ajan TikTok. Siinä! Kyllä! Siitä viimeisen putken saimme. Kiitos mummo. Hyvästi. Nyt. Ottakaamme putket ja heittäkäämme tänne, niin oho, johan alkaa tapahtumaan. Jaha. Mitäs täältä löytyy? Jona! Oho! Mitäs me tarvitaan? Junaan tarvitaan kaikkia osia, niinkö? Joo. Mitäs se sanoo? Piippu tarvitaan. Jaha. Selvä. Tää tarvitaan ihan varmaan johonkin. Mitä se ohi sanoo? Se tulee tohon kylkeen. Löytyykö ne kaikki junaosat nyt tästä? No niin, kiinnittyhän se. Noin, tuo kiinnitty. Tuo sitten pistetään ovi. Tuon ikkuna. Kattokin laitetaan paikalleen. Piippu. Nui. Tuo pienempi juttu menee tohon. Tää on toi mäntä tonne sisään ja... Mitä me vielä tarvitsemme tuon? Se menee tohon, eikö niin? Hyvä. Ja sitten joku tällainen laite hörvel tohon ja viimeisenä napataan. Eikö ollut viimeinen? Mikä puuttuu? Tommonen, mihinkä tää tulee? Toho. Noin. Joko se on valmis lähtöön? Ei, kaksi osaa vielä. Mitkä osat tarvitsemme? Katsellaas. Pyörä! Yhden pyörän. Mistä pyörän saan? Pyörä, tule tänne tai minä syön sinut. Vai... Löytyykö niitä osia myös jostain Hei, mikä? Sinä tulet siihen. Hyvä. Pitäisikö niitten kaikki osia olla täällä? Kyllä ne varmaan on. Noita pyöriä ei saa tosta irti. Eikä täältäkään. Aa, ovella. Jes, nyt meillä on tsukutsuku juna valmiina. Done. Oh yeah.
Nyt me lähdetään. Tsuku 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 tutut. Suklaajuna kulkee vaan. Kulkee. On sillä suunta tuonne. Lähdemme kohti uusia seikkailuja. Jippii! Katso, kun saimme monta palaa laitettu. Kasataan yhdessä palapeliä. Hurraa! Sinä siihen ja... Sinä tulet aika lailla. Tänne menee ihan selvästi tollanen ja... Olisiko tohon tollanen? Alkaa maailmankuva hiljalleen rakentua. Hehe, jos tajusitte vitsin. Ootas sä... Meet aika varmaan johonkin tohon. Sitten tämä voisi kuulua tuohon ja... Tuohon ja... Noin, ja sitten tää viimeinen pala tuoha. Tästähän on hyvä jatkaa ensi kerralla. Nähdään seuraavan videon parissa.